Euran luistari on Suomen suurin tunnetuin esihistoriallisen ajan kalmisto. Olemme parhaillaan tässä luistarin kalmistossa yhdessä muutaman lampaan kanssa, jotka tuossa syövät heinää meidän edessämme. Ja Euran luistarissa hautoja on pitkästi 2 000 hautaa, niistä on avattu noin 800. Ja tämä on kalmisto, jota on alettu käyttää 600-luvulla. Ja aivan tässä kohtaa, jossa nyt seisomme, on hauta numero 348 ja se on soturin hauta. Siinä on tommosen puurakennelman päällä tekstilaatta, jossa lukee silkkimekkoinen soturi. Kun tässä näin sanotaan silkkimekkoinen soturi, niin minkälainen siitä nyt tosiasiassa on sitten löytynyt? Miten puettu ja varustettu soturi? Englanninkielisessä tekstissä sanotaan, että sillä oli silkkismokki. Se on tuommoinen kullanvärinen, polveen asti ulottuva pitkä paita. Ehkä venäläinen pitkä paita olisi aika lähellä kuvaamaan tätä. Kuitenkin kaulusaukko on hyvin vahvasti hopealla koristeltu. Ja sitten tämä mahdollisesti jopa kiinalaista alkuperää oleva vaatekappale, siis ainakin mahdollisesti kankaansa puolesta kiinalainen, niin on peitetty tuollaisella syvän sinisellä viitalla, joka on kiinnitetty valtavalla kullatulla soljella. Ja tämä viitta on sitten peittänyt pääosan erilaisista hilavitkuttimista, mitä tällä isännällä on ollutkaan vyöllään roikkumassa. Tässä haudassa on isännän vierellä koira, joka on annettu mukaan toiseen maailmaan. Ja sitten on 2 keihästä, niin kuin roomalaisella sotilalla konsanaan. Ja sitten on joitakin tämmöisiä saviastioita, joissa ilmeisesti on ollut matkaevästä, ja sitten tosi hieno miekka. Rahaakin on laitettu mukaan, ne on ajan hengen mukaan, 900-luvun alkupuolen mukaan, arabialaisia kolikoita Keski-Aasiasta, ja niiden perusteella on nyt pystytty määrittämään tämän haudan ajoitus. Nyt en muista ihan tarkkaa painovuotta näille kolikoille, mutta se on siinä 930 paikkeilla. Joo, se on 926 muistaakseni. Eli Ibn Fadlan on saattanut nähdä tämän herrasmiehen elävänä silloin, kun hän oli täällä päin kirjoittamassa viikinkien toilailuista, hautajaisista ja muusta. Niin, hän oli tuolla Volgalla kirjoittamassa. Niin, tässähän on kysymyksessä suomalainen idänkävijä, että siinä mielessä he ovat saattaneet kohdata toisensa. Tämän haudan löytäminen, suomalaisen idänkävijän, todennäköisen idänkävijän löytäminen vaikutti 70-luvun alussa, kun tämä löytyi, niin se vaikutti myös käsityksiin Suomen viikinkiajasta. Onko tässä haudassa levännyt suomalainen, todella suomalainen vai vierasmaalainen sotilas? Mutta mikäli tätä hautaa ei ollut tehty skandinaaville, niin se oli varustettu suomalaiselle miehelle, joka oli pukeutumisessaan ja aseistuksessaan noudattanut samaa muotia kuin Itämeren piirin skandinaavit, kauppiaat ja soturit, ja olisi ollut mukana siis idän retkillä. Niin tässä voisi ehkä ottaa kantaa tähän, että olivatko suomalaiset mukana idän retkillä. Nythän meillä on yksi todistaja tässä meidän vieressämme. Ja voisi ehkä ottaa tueksi myöskin kansanrunouden ja katsoa, mitä siellä sanotaan asiasta. Otappa kansanrunoutta tähän. Meillähän on ollut tapana aina lausua runonen haudalla. No lausuppa runoa sitten tämän idänkävijän kunniaksi. Muut purret sotia käyvät ja paljon rahoja tuovat. Tämä tietämys siitä, että retket siis on hyvin tuottoisia, on tietenkin ollut kimmokkeena myöskin
suomalaisella rengillä, josta kerrotaan näin, kun kuuli kutsun tällaiselle matkalle. Jalan kenki kiukahalla, toisen kenki lattialla, veräjille vyötteleiksen. Eli siinä juostessa puettiin päälle, että ehdittiin mukaan jonkinlaiselle viikinkiretkelle. Ja sitten tällaisen henkilön vakaumuksesta voisi kuvitella, että hän olisi voinut kuvailla sitä näin. En huoli kotioloista, ennen juon merellä vettä, melan tervaisen terältä, makeamp on juodakseni. Ja sitten vielä kodin rikkauksia halveksien voi lisätä. En huoli kotioloista, jos markan sodasta saanen, parempana sen pitelen. Tuolla tavalla ja noin sanoen muotoili elämänsä periaatteen tunnetuin kansanrunouden meriviikinkimme Ahti Saarilainen. Suomalaisten voimakasta suuntautumista merelle rautakaudella eli esihistoriallisen ajan lopulla, siis skandinaavisena viikinkiaikana, osoittavat monet seikat, ennen muuta suomalainen merirunous. Mainittakoon, että sana meri tai sen johdannainen esiintyy Kalevalassa 202 kertaa, kun taas sana järvi erilaisine johdannaisineen esiintyy vain 14 kertaa. Samaa merellistä suuntautumista kuvaavat kotoperäiset sanamme uisko, haaksi, laiva, purje. Kansanrunojen Väinölä on selvästi merellistä maailmaa, ei mitään Sisä-Suomen kaskimaita. Tässä yhteydessä kannattaa kiinnittää huomiota Matti Klingen luomaan kuvaan viikinkiaikaisesta virolais-suomalaisesta merivaltiosta. Kysymys oli löyhästä meriliitosta, johon kuului läntisin tai luoteisin osa Viroa ja Viron rannikon saaristo sekä Varsinais-Suomi saaristoineen. Tällä alueella meren molemmin puolin asunut suomalaisvirolainen rannikkokansa oli Klingen mukaan merikansaa, jonka vaiheisiin liittyi siis Suomen ja Viron sankariaiheinen kansanrunous. Tämä merellinen yhteisö oli siis kansanrunojen Väinölä. Sen kulttuuriraja Ruotsiin päin on jyrkkä. Mutta läntisessä Suomessa vallitsi myös toinen ja aivan erilainen kulttuuripiiri. Se oli kansanrunojen Pohjola, Pohjan ranta eli Kalannin ja Satakunnan alue. Arkeologit ovat yksimielisiä siitä, että tämän alueen eli muinaisen Kainuun, Kvenlandin, yhteydet Ruotsiin olivat ilmiselvät. Mikael Agricolan mukaan jopa sukulaisuussuhteet Kalannin seudulta olivat nimenomaan Ruotsiin. Tähän ruotsalaisen kulttuuripiirin maailmaan siis on mahtanut kuulua tuo Euran luistarin kalmistossa lepäävä suomalainen viikinki, idän matkaaja. Kalannin ja Satakunnan kiinteämmistä yhteyksistä Ruotsiin johtuen on hyvin mahdollista, että tämänkin alueen miehiä oli mukana ruotsalaisten itään päin Venäjälle suuntaamilla retkillä. Mutta varmaankin niillä oli mukana Ahvenanmaalla ja muualla Suomen rannikoilla asuvia miehiä, sekä laivoissa soutajina ja luotseina, että myös tulkkeina, joiden välityksellä oltiin yhteydessä pitkin Venäjän jokireittien varsia asuvien suomalais-ukrilaisten kansanheimojen kanssa. Merellisiä yhteyksiä suomalaisilla ei toki ollut vain itään, vaan niitä oli myös etelään. Ja kun meri yhdisti enemmän kuin erotti, niin aivan ilmeistä on, että suomalaisia liikkui tai vaikutti myös etelämpänä. Suomalaisten yhteyksiä etelään ei historiankirjoituksessa ole aikaisemmin osoitettu.
Mutta vieraillessamme Aaro Söderlundin kanssa viime kesäkuussa viikinkiajan Hedebyn kaupungissa huomiota kiinnitti myös suomalaisten yhteydet etelään. Olemme parhaillaan Haithabun viikinkimuseossa Slesvigissä ja Slesvigin lähellä. Ja tämä on paikka, joka viikinkiaikana tunnettiin Hedebynä, tanskalainen kansainvälinen kauppakaupunki. Ja olemme tässä pysähtyneet lasikaapin eteen, missä on solkia. Siinä on monen kokosta ja eri tyyppistä solkea. Ja kun pysähdyimme tähän, niin Aaro Söderlund sanoi, että tuossa on suomalaista solkityyppiä muistuttava solki. Siinä näyttäisi olevan suppilonuppinen hevosenkenkä solki, pronssinen, tuommoinen rannerenkaan kokonen, jossa sitten ei synnykään täyttä ympyrää, vaan nämä kehän päät on nostettu tuollaisiksi nuppimaisiksi, neliskanttisiksi koristelluiksi, sivulle tunkeviksi ulokkeiksi. Eli siitä tulee tavallaan niin kuin ponin, hevosenkengän ja rannerenkaan välimuoto. Sille on tyypillistä se, että tämä kaariosa on kuuskulmainen, juuri niin kuin tässä, ja että se on pronssia, ja Tanskassa tämän tyyppiset soljet usein on varustettu rautasella kielellä, eli se kieli onkin toista materiaalia kuin itse tämä pronssinen solkiosa. Eli joko solki vain on tullut tänne ehkä Suomesta, tai sitten suomalainen vainaja on ollut haudattuna täällä. Mutta tämä ei ole ainoa Tanskanmaalla, ainoa suomalaisperäinen löytö. Niin tästä kun lähtee Suomea kohti Hedebystä, niin yksi seuraavista saarista on Langeland-niminen. Se on pohjois-eteläsuuntainen ja siinä on kapeikko lähellä sen eteläpäätä. Sen kohdalla on 2 kalmistoa, josta kummastakin on löytynyt suomalaisia suppilonuppisia hevosenkenkäsolkia. Nämä molemmat vainajat on ollut tuollaisia 60-vuotiaita vanhoja miehiä. Toinen oli haudattu ihan pienten lasten kanssa ja toisen alta taas löytyi nuori tytön jäänne. Toisen niistä haudassa oli myöskin tällainen rannespiraali, hopeaspiraali, jolla pidettiin vaatteita ilmeisesti kurissa tuossa käsivarressa, joka tunnetaan Suomesta päin ja Baltiasta. Niin, ja sitten näitä löytyy myöskin muualta. Tosiaan. Seuraava saari, kun mennään Suomeen päin, on Lolland. Saksan rannan edustalla, kuuluu Tanskalle, ja sieltä on löydetty 3. tällainen hevosenkenkäsolki. Siinä vainajalla oli myöskin mukanaan tappara, jossa oli ristinmerkki hopealla laitettu kyytiin. Olikohan siinä yksi suomalainen, joka oli saanut ristinoppia täällä Mannermaalla, mutta jäänyt kotimatkallaan sitten kesken. Ja sitten on vielä 4. löytö, ja sekin on hyvin mielenkiintoista paikasta. Trelleborgin viikinkilinnan esipihalla on pieni hautausmaa, ja siellä vaikuttaa olleen yksi suomalainen haudattuna. Se, minkä takia tällainen solkityyppi niin vahvasti leimaa suomalaista miestä, on siinä, että se on ilmeisesti vähän eri tavalla ollut käytössä kuin germaanisoljet. Haudoista se löytyy yleensä tuosta vyötäröltä oikealta puolelta, kun taas germaanien viitta solmitaan jostain tuolta ylempää lähempää olkapäätä. Jo sen sijainti on siis erilainen ja se viittaa siihen, että mies on näyttänyt ihan erilaiselta kuin nämä muut. Eikä joku paikallinen lähtisi nyt sellaiselta sentään näyttämään ilman hyvää syytä. Eli 4 suomalaista näin voidaan kartoittaa Tanskasta viikinkiaikana. Ellei tämä ole sitten vielä 5. Ja sitten Tossahan on pieni, ihan samanlainen. Ja tämä on aivan kirjanmukainen suppilonuppinen. Olisipa kiva tietää, onko nuo löytynyt samasta haudasta. Sitä ei tässä ilmoiteta. Ja sitten sen alla on komea solki, eikä meillä Satakunnasta haudoista ole tuollaisia
myöskin löytynyt. Kyllä toi tunnetaan Laitilasta. Se ei ole kuitenkaan suomalainen, vaan se on Gotlannista peräisin oleva. Siinä on leijonan päät, jotka on niin kuin niskat vastakkain ärjyvät tuossa noiden suppilonuppien tilalla. Hyvin, hyvin vaikuttava solkityyppi. Se on noin 6 senttiä halkasijaltaan. Näiden käytöstä ehkä muutama sananen. Näillä siis sidottiin päällimmäinen viitta kiinni muiden vaatteiden päälle, että tämä jäi julkiseksi. Tämä jäi näkyville kaiken muun vaatetuksen päälle. Silloin siis kerrospukeuduttiin, kun vaatteet oli verraten alkeellisia, niin tarvittiin tällaista menettelyä. Sitten tuolla alhaalla on kupurasolkia. Niitä etenkin naiset pitivät puvuissaan. Ne ovat tuossa olkaimen paikkeilla olleet. Joo, niidenkin perusteella voidaan erottaa sitten eri kulttuurialueita. Nämä soikion muotoiset on tyypillisiä viikinkisolkia. Ne on siis tuommoiset 10 senttiä pitkiä ja 5 senttiä leveitä. Pullistuu ehkä 3 senttiä, pronssisia, usein kullattuja, niin kuin toi yksi esimerkki tuossa. Sitten suomalainen tyypillinen tällainen solki, esiliinan ripustin, niin onkin pyöreä. Ja se on hyvin helppo erottaa tämän takia, ja niitä esimerkiksi Birkasta löytyy oikein rutkasti. Mutta palataan suomalais-virolaiseen tai laajemmin sanoen suomalais-baltilaiseen maailmaan ja Baltian niin sanottuihin jälkiviikinkeihin. Baltian rannikoiden asukkaista näet tuli ryöstelevää elämäntapaa harjoittavia viikinkejä vasta 1100-luvuilla. Sen jälkeen, kun viikinkielämä alkoi jo olla ohi Skandinavian maissa. Itämeren alueella skandinaavisten viikinkien perinnettä siis jatkoivat baltilaiset viikingit. Henrik Lättiläisen kirjoittamassa Liivinmaan kronikassa Baltian rannikon saarten asukkaat elävät ja esiintyvät viikinkien tapaan. Hyvin lähellä viikinkien elämäntapaa ovat Henrik Lättiläisen ja muiden kertomusten mukaan kuurilaiset. Kuurinmaalle ja Saarenmaan Kuressaaren kaupungille nimensä antaneet kuurilaiset ovatkin enemmän elämäntapaa kuin etnistä ryhmää tai kansallisuutta koskeva ilmaisu. Käsite kuurilaiset tarkoittaa Baltian historiassa merirosvoilua, kaukokauppaa ja merellisiä elinkeinoja harjoittavaa väestöä. Merenkulun ja laivanrakennuksen tekniikka täytyi olla Baltian rannikoilla ja saaristossa tunnettu jo vanhastaan, mutta lisää opittiin skandinaavisilta viikingeiltä. Itämeren suomalaisten oma viikinkilaiva oli uisko, viikinkialusten tapaan nopea ja kevyt alus, johon saattoi mahtua 30 hengen miehistö. Ja aivan viikinkien sota-alusten draakkien tapaan komeili myös näidenkin uiskojen keulassa usein lohikäärme, joka oli yksi pakanuuden ajan tunnuksia. Balttien viikinkialuksissa tiedetään myös olleen keulakoristeina hirven ja villisian päitä. Voidaan sanoa, että kuurilaiset ja virolaiset aloittivat joskus vuosituhannen vaihteen tienoilla kokonaisen sarjan hyökkäyksiä Ruotsin ja Tanskan kristillistyneitä rannikkoseutuja vastaan. Tällöin vuosituhannen vaihteen tienoilla myös saagat kertovat kuurilaisten ja Itämeren suomalaisten kukoistavasta orjakaupasta. Ajoittain kuurilaisten eli balttilaisten viikinkien nopeat merirosvolaivastot hallitsivat laajoja osia Itämerta. Tuohon aikaan 1100-lukuun luo näkökulman Tingsteden paaluvarustus Gotlannissa Visbyn museossa. Tässä kun kävelimme
Visbyn museon esihistoriallisen osaston huoneita, niin pysähdyimme tällaisen jonkinlaisen paalukylä-pienoismallin ääreen ja tässä totesit, että tämä olisi ehkä sellainen tukikohta, joita juuri Baltian viikingit käyttivät. Joo, kuurinmaalaisethan oli kovasti joutuneet oppimaan viikinkien tavoille, kun jo 500-luvulta alkaen gotlantilaiset ja sitten uplantilaiset oli heitä tähän taiteenlajiin kouluttaneet pitämällä heitä veronalaisuudessaan. Ja sitten kun Ruotsi alkoi käymään omia sisällissotiaan ja intressi Itämeren takana heikkeni, niin nämä vanhat alistetut nousivat. Ja tämä on tosiaan yksi esimerkki siitä, kuinka kolossaalinen tämä nousu olikaan. Katselemme tässä Tingsteden järven pohjasta löytynyttä hirsilinnaketta. Oikeastaan tämä on laivastotukikohta. Täsmällinen neliö, joka on tehty hirsiarkkuina, 3 riviä hirsiarkkuja, eli tämä on suurin piirtein 18 metriä leveä leveämmästä kohtaa, ja toiset sivut on sitten tuommoista 12 metriä leveätä arkustoa keskellä järveä, tai siihen aikaan tämä oli tämmöinen salalahti, sinne johti semmoinen ihan kapea ränni, ja sitten oli tämmöinen leventymä, iso järvialue siellä Gotlannin pohjoispäässä. Veden päälle rakennettu asumus tai linnoitus, miksi sitä nyt sanoisi? Niin, tälle on vaikea löytää nimeä, koska tällaisia ei Skandinaviasta lainkaan tunneta, mutta Baltiasta näitä kyllä tunnetaan. Tämä on siis 170 metriä kertaa 170 metriä kokoinen. Neliönmuotoinen, suljettu neliö. Siinä on pienet rännit tuolla kulmassa ja ilmeisesti tuolla vastakkaisessa kulmassa, josta on sinne ne laivat saatu sisään. Ja sitten aivan hurja seipäiden metsä 2 kehään pohjaan upotettuna suojelee tätä järvilinnaa hyökkääjiltä. Ilmeisesti tässäkin on jätetty nämä terotetut hirrenpäät pikkasen vedenpinnan alapuolelle, että hyökkäjä ei ole edes ennalta voinut tietää, missä kohtaa oman laivan pohja puhkeaa sitten, kun lähestytään. Tämä on siis ajoitettu vuoteen 1120 tai sille vuosikymmenelle. Ja nyt onkin mielenkiintoista katsoa sitten historiakirjoituksesta, mitä noihin aikoihin tapahtui. Me tiedetään, että vuonna 1135 balttilaiset viikingit hyökkäsi tavattomalla 30 000 sotilaan armeijalla Ruotsiin ja valtasi sieltä kokonaisen kaupungin Konungahellan. Tähän hyökkäykseen osallistui 600 laivaa. Ne oli standardoitu siten, että jokaisessa laivassa oli 44 miestä ja 2 hevosta. Nämä hevoset riitti vetämään aina laivan kuiville, jos sitä haluttiin, tai kannasten yli. Ja tästä määrästä 600 kertaa 2 hevosta saadaan 1200 miehinen ratsuväki nopeita iskuja varten. Eli tässä vaiheessa viikinkialus oli mitä selvimmin muuttunut maihinnousualuksen tyyppiseksi. Mun ajatukseni tässä on yhdistää nämä 2 lähekkäin tapahtunutta tapausta. Tämä pullustoajoituksella ajoitettu kummallinen keskellä veden selkää oleva linnake, laivastolinnake ja tämä Ruotsiin tehty maihinnousu. Tuolloin 1100-luvulla tiedetään Baltian viikinkien hyökänneen pitkin Tanskan rannikoita Ruotsiin. Myöhemminkin tämän jälkeen 300 laivalla hyökättiin Sigtunan hävitysmatkalla ja niin edelleen. Eli se oli kovinkin levoton vaihe näin Itämerellä. Tähän antaa mielenkiintoista lisävalastusta Paavali Juusteinin 1500-luvulla kirjoittama piispan kronikka, jonka piispaluettelon numero 2, herra Rudolfus, ryöstettiin kuurilaisten viikinkien toimesta vuonna 1178. Ilmeisesti juuri tähän samaan ryöstöoperaatioon liittyy
Halikon Rikalasta löytynyt piispallinen aarre, fantastiset käädyt ja muuta piispalle kuuluvaa materiaalia löydettiin Rikalan muinaislinnavuoren lähistöltä muutaman kilometrin päästä siitä muinaiselta kauppapaikalta. Nyt kun ollaan täällä Gotlannissa, niin tekee mieli lisätä tähän seuraavana vuonna tapahtunut hyökkäys, jonka suorittajina olikin gotlantilaiset myöhäisviikingit. Tämä on turkulaisten kannalta ehkä mielenkiintoinen. Niin se oli vuonna 1188, kun juuri edellisenä vuonna karjalaiset ja varmasti mukana oli myös Baltian viikinkejä, olivat siis hyökänneet tuonne Sigtunaan. Tosiaan gotlantilaiset kertovat itse, että vuonna 1188 he olisivat ryöstäneet talvileirissä olleita novgorodilaisia kauppiaita sellaisissa paikoissa, joiden nimi on Korusk ja Novi Torsek. Ja ongelma tässä on nyt se, ja se jännä juttu on se, että tällaisia paikan nimiä ei ole löydetty Venäjältä. Ja niinpä onkin väitetty, että nämä paikat itse asiassa olivat Suomen Koroinen ja sen viereen rakennettu Uusi Turku. Ei vielä kaupunkimainen, mutta ei kauaa kestä, kun sinne jo piispan kirkkoa aletaan rakentaa. Eli siellä oli novgorodilaisia kauppiaita ja sitten se käsitys, että Turku tulisi venäjän kielen kauppapaikkaa merkitsevästä sanasta, sopisi hyvin tähän. Ja Korusk, eli vanhaa Turkua koroista tarkoittava sana olisi johdettavissa venäjän kielen sanasta Gorodische, jotka juuri tyypillisesti sijoittuivat tällaiseen kahden joen yhtymäkohtaan, että typologisesti se voisi hyvinkin olla Gorodische, tämä koroinen. No sitten ei tarvitse mennä kuin 3 vuotta eteenpäin, niin tanskalaiset on asialla Suomessa. Tätä ei enää kutsuta viikinkiretkeksi, vaan tämä onkin sitten ristiretki Suomen etelärannikolle. Retken myötä Suomi liitettiin länsimaiseen kulttuuripiiriin. Esimerkiksi Sipoon ja Porvoon Linnanmäeltä on tavattu sellaista kivimuuraustekniikkaa, joka muistuttaa Tanskassa käytettyä, ja myöskin kasvillisuutta on tutkittu näissä suomalaisissa linnoissa ja todettu, että siellä näyttää olevan sellaista tanskalaista vivahdetta. On sanottu, että Janakkalan hakoisten Mäkilinnan lähin vastine on Bornholmin saarella. Ja edelleen Hämeen keskiaikaisessa vaakunassa on kuvattuna Kristus ristillä, joka sattuu olemaan sama aihe kuin Tanskan keskiaikaisessa lipussa Dannebrogissa valkoinen risti. On sellaisiakin tietoja, että tanskalaisia kristittyjä olisi suunnannut pyhiinvaellusmatkoja Hattulan kirkolle, joten joku ylimuistoinen tieto siitä, että Suomi jotenkin nyt olisi ollut tanskalaisten kiinnostuksen kohteena aikaisemminkin, tähän toki liittyy. Jos palataan vielä tähän edessä olevaan Hirsilinnaan, on mielenkiintoista todeta, että se on rakennettu Erik Pyhän aikana. Saman herran, joka järjesti Suomeen ristiretken vuonna 1155. Hän siis joutui ottamaan vastaan tämän Baltian viikinkien hyöyn. Onkohan tässä Suomeen suuntautuneessa ensimmäisessä ristiretkessä jollain tavalla kysymys vastaiskusta? Niin näiden hyökkäilyjen vähentämiseksi ja Suomen sitomiseksi kiinteämmin Ruotsin hallintaan. Siitä siinä varmasti on kysymys.